Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä työpäivän jälkeen niin pikainen päivällinen. Eli mulla oli töissä vaan tänään lihakeittoa ja noin 100 kaloria on siinä Lidille lihakeitossa. Niin kauhean nälkä iski tuossa takastullessa. Eli käy hakemaan tuosta grillattua grillikylkeä ja valkkariperunoita pannulla vähän lämmitin ja punaista maitoa sitten päälle. Eli tämmöistä herkkusapuskaa tässä nyt. Se on kumma, kun syö tolleen vähän laajasti, niin se tulee karmeen nälkä oikein kunnon ruokaa, mutta näin se menee. Joo, mukavaa viikon jatkoa kaikille katsojille.